Atlas-Vantaan pääyhteistyökumppanit ovat Aktia, ID-Control, Macron, Turvakolmio, Vantaan kaupunki, Vantaan Energia, Energia-Areena, The Lane, Mirasy, Vantaan Sanomat, Mektrans, Folksam ja helposti vesille.fi. Martin Nordla, ensimmäinen ottelupallo Åbo IFK:sta selvitettiin tyylikkäästi voitolla ja tilanne on 1-0 sitten sen jälkeen. Mitä mietteitä näin tuoreeltaan pelin jälkeen? Siis itse asiassa yllättävää, että niinkin tiukaksi meni. Mä itse asiassa luotin, että tää tulee vielä helpommin. Että missaatte niitä niin paljon paikkoja hyökkäyspäässä, mutta pistetään se sen varan, että eka playoff-peli ja ehkä vähän hermostunut. Mutta toisaalta se näytti hyvältä. Hyvä energia oli pelissä. Kyllä, ja puolustuspelaaminen parani toisella puolella aika reilusti siitä ensimmäisestä, että meinasi tulla oikein kunnon maali ilottelu ensimmäisen erään ajatellen. Joo, ja no mehän missattiin ekalla puolella aika paljon, mutta toisaalta just jälleen sanotaan näin, että Åbo pelasi hyvin ja onnistui aika monessa asiassa ja etenkin tuossa, kun niillä on ollut meidän eka tappio, mitä saatiin, sitten oli pakkikalusta pelasi niillä hyvin, heitti hyvin. Viime pelissä teki tiukaksi laitapelaajat, niin nyt yhtäkkiä tuli viivalta. Eli ne ei joka kerta vähän käyttänyt uutta paikkaa niin haavoittaakseni meitä. Mutta siis loppujen lopuksi saatiin asia korjattua ja kaikki ihan jes. Seuraava peli heti jo torstaina Turussa. Tässä varmaan palautellaan ja pikkasen hiotaan sitä kuvioa. Ja varmasti toi pieni hermostuneisuuskin saadaan pikkuhiljaa pois. Joo, no eiköhän se ole just näin, että ne parhaat suoritukset tehdään. Sitten kun on pieni väsymys ja opitaan, meillä on huomenna palautuvat treenit ja torstaina se sarja jatkuu. Se on 3 voitosta, se on pitkä sarja ja sitten me jatketaan vielä sen jälkeenkin. Että jatketaan valmiit siihen. Meillä on hyvä kokoonpano ja tänään näytti ketä tahansa pistää kentällä. Kaikki pystyy pelaamaan, se on hyvä juttu. Nimenomaan se materiaalin laajuus saattaa olla Atlas-Vantaan aikamoinen valtti tällä hetkellä. Niin on. Se on pitkä sarja, niin kaikkihan tietää. Suomessa muuten sarja on aika rauhallista, paikallinen sarja, mutta sitten kun playoffit alkaa, tulee tosi tiukkaan tahtiin. Ja mikäli vaikka jollakin yksi loukkaantuminen voi merkittää niin koko peliä, niin meillä on tällä hetkellä vähän parempi tilanne. Tsemppiä vaan seuraavaa peliä ja onnittelut tästä voitosta. Kiitos. Atlas-Vantaan pääyhteistyökumppanit ovat Aktia, ID-Control, Macron, Turvakolmio, Vantaan kaupunki, Vantaan Energia, Energia-Areena, The Lane, Mirasy, Vantaan Sanomat, Mektrans, Folksam ja helposti vesille.fi.